the day the Lord has made. Be glad and rejoice in it. Tämä on päivän on Herra tehnyt, iloitkaa ja riemutkaa siinä. No niin, sitten tässä on tätä paikkakunnallista meidän lokusta. I was asked to find a card appropriate for this. I looked and I couldn't find anything bigger. Alla jalkojen eheä maa. Saako luojamme lempeä tuuli tänään sinua koskettaa? Saako luojamme lempeä tuuli tänään sinua koskettaa? Metsän lintujen juhlakansa, serenadia sinulle soi. Meren aaltojen keveä kohu, sinun kanssasi karkeloi. Meren aaltojen keveä kohu, sinun kanssasi karkeloi. Olkoon maljasi rauha täynnä, keinut sylissä rakkauden. Sinut ympäröi Jumalan hyvyys, onnen toivotus ystävien. Sinut ympäröi Jumalan hyvyys, onnen toivotus ystävien. Oikein lämpimät onnittelut sinulle, Sami. On ilo tuoda terveisiä. Minua pyydettiin välittämään tällaiset terveiset sinulle Suomesta. God has created you and rejoices in all that you are. God has chosen you and called you his very own. God has blessed you and made your life a blessing. Ystävyysseurakuntamme pastori Sami Ettanen. Celebrating you and praying your day and the year ahead are full of God's goodness in every way. Happy birthday. Jyväskylän seurakunta, kirkkoherra Arto Viitala, Palokan lähikirkkoalueen johtava pappi Ulla Palola. Ja sitten minä Marianne koko Palokan seurakuntalaisten puolesta. Sydämellinen kiitos kaikille. Olette tulleet juhlistamaan merkkipäivää. Ja kuten tuossa kaikille vähän sanoin, kun monet aina kyselevät, että miltä se nyt tuntuu, kun on 60. Ja mietin sitä, kun ensimmäisen kerran kuulin ja ajattelin, että miltä minusta tuntui silloin, kun omat vanhempani täyttivät 60 ja olivat jo matkalla vanhainkotiin melkein jo saattohoitoon menossa. Näin ajattelin silloin asiaa. Ja nyt kun tuo sattuu tämä päivä omalle kohdalle, niin ei se kyllä nyt siltä tunnu. Saatoin erehtyä jo heidän kohdallaan ja erehdyin kyllä omallakin kohdalla. Aina lohduttaudun sillä, että ikä on minulle kerrottu numero, koska minusta tuntuu, että minä 40 vanhempia on ja välillä tempausten jälkeen vaimolta kysyttäessä sanoo, että oletpa sinä kypsymätön melkein kuin teini-ikäinen. Kiitos kaikille mukavista yllätyksistä
yksi hienompi oli, että minä saan tänä iltana viinereitä iltakahvin kanssa. Että älkää nyt sitten heti sanoko ensi viikolla, että onko tullut lisää painoa nyt sitten, kun viinereitä syödä. Syön hyvällä omalla tunnolla tänään. Kiitos kaikille ja nautitaan kahveista ja tarjoamisesta vielä tässä hetkellä.